No niin, tuli justiin hetki sitten katsottua pitkästä aikaa VHS-nauhaa ja leffana oli tämmönen kuin Chicago, eli 6 Oscarin voittaja. Paras elokuva, paras naissivuosa. Ja tässä oli mukana René Selvegen ja Richard Gere ja Christina Chita Jones oli näyttelijänä tässä ja tämä kesti 1 tunti 49 minuuttia ja tämä oli tosi hyvä elokuva. Mun mielestä tässä oli niinku toiminta ja tämä oli musikaali, rikos, komedia. 2002 vuodelta tullut ja sitä on tullut VHS 2003. Eli mun mielestä loistava. Eli mitä mä sanoisin, että tässä oli niinku vauhtia ja meininkiä ja tää musikaali, mikä tää oli, niin se sai niinku osaksi tää, että tää oli oikein kunnon musikaalia ja komediaa tässä oli aika hyvin. Ja oli tota rikostakin jonkun verran, että eli erittäin loistava, jos joku haluaa katsoa hyvä musikaali ohjelma niin, tai musikaali leffan, niin tässä on yksi hyvä vaihtoehto, eli Casino, tää on yksi, mun mielestä yksi, mä tykkään itse tästä, että mä annan tälle sen 4/5 vähintään. VHS-nauhanen 4/5. Joo. Eli ja toimii vielä loistavasti, vaikka tää on kirpparilta, mitähän tää oli euron ostettu, eurolla ostettu siitä on aikaa, mutta toimii silti kuin junan vessa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, eli Chicago. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän.